Ota itsellesi mukava ja miellyttävä asento. Hengitä pari kertaa nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Voit tuntea, kuinka kehosi löytää rennon asennon ja rentoutuu syvemmin ja syvemmin. Voit tuntea kasvoillasi hennon tuulen vireen, kuulla sen suhinan ja puiden havinan. Näet edessäsi polun ja lähdet kulkemaan sitä pitkin. Näet polun varrella suuria kuusia, joiden havujen ja pihkan tuoksu melkein huumaa sinut. Kaunis vaalean vihreä sammalmatto kutsuu silittämään ja koskettamaan. Tunnet sormiesi alla pehmeän ja vähän kostean sammaleen. Polun päässä pilkottaa valoa ja jotain harmaata, jotain suurta, jotain mahtavan jykevää. Astelet lähemmäs ja näet valtavan kiven, joka keikkuu juuri ja juuri toisen kiven päällä. Astut lähemmäs ja alat tutkia kiveä. Kosketat sitä ja tunnet sen karhean pinnan, lämmön, jota se huokuu ja on varastoinut itseensä. Kierrät kiveä ympäri ja huomaat kiven kyljessä suuren ja jännittävän oven. Kosketat ovea ja yhtäkkiä se avautuu. Astut avautuvasta ovesta kiven sisään. Aluksi kiven sisällä on pimeää, hämärää. Pian hahmotat suuren ja valtavan luokseen kutsuvan punaisen, samettisen ja upottavan nojatuolin. Istut nojatuoliin ja voit hengittää kiven sisällä olevaa voimaa, rauhoittavaa energiaa. Voit luottavaisesti ja turvallisesti vain hengittää tätä kiven tuomaa rauhaa ja levollisuutta itseesi. Sisään ja ulos omaan rauhalliseen tahtiisi. Tunnet, kuinka kivi alkaa hieman keinua. Kivi keinuttaa rauhallisesti sinua. Tuntuu kuin olisit pieni vauva kehdossa. Turvassa. Lämpimässä. Nyt voit kuulla pienen kuiskauksen. Ihan kuin joku puhuisi. Herkistät kuuloasi ja annat kiven kertoa sinulle viestinsä. Uskalla nähdä se viesti. Uskalla kuulla se. Uskalla luottaa siihen.
Voit kysyä mielessäsi, mikä viesti kivellä on juuri sinulle tänään. Voit nyt hiljentyä ja kuulostella rauhassa, mitä kivi haluaa sinulle juuri nyt kertoa. Nyt kun olet saanut kiven viestin, talleta se sydämeesi ja anna sydämen valon täyttää koko kehosi. Huomaa, kuinka jokainen solusi loistaa sitä valoa, sydämesi valoa. Kiitä saamastasi viestistä. Kiitä itseäsi siitä, että uskalsit kuunnella ja pysähtyä kiven ja sydämesi viestin äärelle. Voit muistaa tämän viestin, kun palaat takaisin tältä matkaltasi. Nouset rauhallisesti ylös tuolista. Aistit vielä kiven rauhoittavan ja levollisen energian. Hengität sitä sisääsi ja astut ulos ovesta. Kierrät vielä kiven ympäri ja ihailet sen voimaa, jykevyyttä. Otat myös tuon voiman sydämeesi. Kosketat kiveä ja hyvästelet sen. Astut takaisin polulle. Kävele takaisin paikkaan, josta lähdit. Voit aistia vielä luonnon äänet. Ilman vireen, rauhan ja luonnon levollisuuden. Nyt voit heilutella sormiasi ja varpaitasi. Venytellä. Ja kun hyvältä tuntuu, voit avata silmäsi.